No niin, morjesta vaan taas ja tervetuloa uuden Food Champions to Glory-jakson pariin. Ei ollutkaan vähän aikaan nähty, eli mä oon nyt tässä reilu viikon kipeänä ja on vieläkin vähän kuten ehkä äänestä kuulette. Mutta mä nyt koitan kuvata silti tänään nyt teille video pitkästä aikaa. Eli mihin me jäätiin viimeksi tässä sarjassa, niin ei viime, vaan sitä edellisen viikon Food Championsiin. Eli multa jäi viimeiset 10 matsia näyttämättä, enkä mä tuukka näyttää niitä, koska mun mielestä ne on niinku sillä aika turhia tässä vaiheessa enää. Vaan sen sijaan me otan tänään ne palkinnot. Ja toi viime viikon Food Champions, mä pelasin sen aika sekavassa tavallaan mielen tilassa, mutta toi pelit meni oikeastaan tosi hyvin, että niistä sitten, mä en tiedä kuinka monta videoa mä tuun tekemään niistä, koska niin kun nyt tulee uusi Food Champions ihan just jo, oikeastaan tää tulee ehkä perjantai tai lauantai ulos tää video, niin Food Champions jo alkanut ja mä totta kai niin kun osallistun siihen, mutta mun täytyy nyt niin kun harkita itse, että, niin kun, että montako jaksoa mä tuun näyttää, näyttääkö mä esim. Niin kun siitä viime Food Championsista vaikkapa viimeiset 10, viimeiset 20 tai mitä mä teen niin kun niille matseille. Mutta siis siitä tulee ainakin palkinnot tässä lähiaikoina myöskin. Mutta kuitenkin nyt siihen sitä edellisen viikon palkintoihin. Eli siinähän mä sijoitin Code 1, tasan 25 voittoa. En voinut päästä enää eliteen, niin lopetin sitten siihen. Ja toi, mä oon claimannut ne coinsit jo, että pääsin niinku pelaamaan sitä viime viikon Food Championsia. Mutta tuolla storessa on 2 packia, ne on 200 packia tietenkin. Koska nehän mä sain niinku palkinnoksi Code 1 sijoittumisesta. Että toi... 25 voittoa, se on ihan ok, mutta en mä siihen mitenkään hirveän tyytyväinen oo kuitenkaan loppupeleissä, mutta niin kuin sanoin viime viikolla, silloin meni paremmin, ja siitä tulee sitten niin kuin video myöhemmin. Mä en myöskään viitti spoilata sitä tiimiä, millä mä pelasin viime viikolla, mutta se on musta oikeasti tosi hyvä tiimi. Mä niin kuin pelasin käytännössä samalla koko niin kuin sen viikonlopun, että mä oon nyt ehkä vihdoin ja viimein löytänyt tiimin, millä mä niin kuin tykkään pelata niin kuin kauemmankin aikaa. Mutta anyway, noin 200 comebackia on ainakin tässä jaksossa niin kuin avattavana. Team of the Week on aika hieno, on aika huikee, en voi sitä kiistää. Sieltä löytyy vihdoin viimeinkin sitä 95 messiä, niin kuin Messi on sivutettu Team of the Weekistä monta kertaa, mutta nyt se sitten sai sen täysin ansaitusti. Sitten löytyy Lukakua, ties kuin monessa informia, ihan huikee. Siis kattokaa tänne ajan korttia, tän totsi, siis se tulee olemaan yksi niin kuin pelin sille mielenkiintoisimmista korteista. Muutenkin Team of the Season, siihen ei niin loppupeleissä hirveän kauan aikaa ole. Että nyt on kuitenkin jo maaliskuun loppua, ja Team of the Season tulee varmaan toukokuussa, niin kuin se yleensä tulee, niin sä olet pari kuukautta ehkä allekin, ja toi, silloin tulee tulemaan tosi mielenkiintoisia kortteja, kuten just tää Lukaku, ja yksi, joka myöskin on Casemiro. Että Casemirosta jos tulee tots, niin kuin varmaan tulee, niin kelatkaa tämänkin äijän statseja. Että vaikka tää onkin reaalin miehiä, niin silti hei, kuka tätä ei halua keskikentällä niin kuin lalikajengeihin. Että tän statsit tulee olemaan kaikki vähintään 70, defending ja physical varmaan joku tyylin 95, niin kuin molemmat ihan hullua. Löytyy myöskin Infor Cuadrado, ihan näppärä skillaaja Juvesta. Sitten löytyy Infor Pastore, sekä viime myöskin Kevin De Bruynesta tuli toinen informi. Sille ihan jees, mutta jotenkin niin kuin... No varmaan tää myisi aika paljon, mutta mua ei niinku oikein silleen kiinnosta tää kortti loppupeleissä. Mä en tiedä miksi. Sitten löytyy Chris Kiitto, Diego Codin ja musta tuntuu, että tääkin on itse pelissä aika surkea. Meidän Codinin kortit tänä vuonna, jotenkin se on vaan aika surkeita ollut yleisesti. Sitten tää Dortmundin kaveri Bürki, Kolasinac, täällä on myöskin ihan beast statsit, varsinkin toi defending ja ennen kaikkea physical, laitapa kielellä 89 physical. Ja löytyy myöskin medium high, eli tää ja tulee pysymään alhaalla, mitä niinku harva laitapakki oikeastaan loppupeleissä tekee. Sitten on Insigne, Junučović, myöskin hyvin mielenkiintoinen kortti. Ja tää Gomez, siis tää on oikeesti tosi hyvä kortti. 94 pace, 92 dribbling, hyvä shooting, loistava passing. Siis tää striker CFX tai Chemix varmastikin niinku oikein laadukas pelaaja. Tulee mieleen niinku halvan miehen Mertens tai sitten Messi. Ja sit löytyy vähän turhempia äijä täältä vielä. Mut, joo, Team of the Week on tosi hyvä. Mun mielestä ainakin, että niin kun, tässä on niin kun walkoutteina ainakin Messi, Lukaku, Kevin De Bruyne, Pastore ei taida olla, Codin on, Casemiro, periaatteessa voisi olla 87, mutta mä en tiedä onko. Veikkaan, että ei oo. Cuadrado ei taida olla, Insigne olettaisin, että on 88, Gomez ei taida olla. En ole sata varma, kun en ole mitään back-openinga katsonut niin tämän viikon Team of the Weekista. Mut, ja myöskin Man of the Match sieltä löytyy. Eli löytyy Oblak ja Juan Mata sekä toi Fabini. Oliks toi Fabinho? Toi teksti on hyvin pienellä ja mulla on nyt... en mä nyt mitenkään sokea ole, mutta siis niin kuin... En mä tiedä. Tsekataan se nopea. Siis Fabinho, eikö se ole sen niminen? Mun täytyy nopea tarkistaa vaan, koska tää jää vaivaamaan mua, jos mä sanoisin väärin. Eikö se tää ole tää Monacon kaveri? Pelasi tosi hyvin Cityä vastaan, totta kai sai Man of the Matchin siitä pelistäkin. Ja ihan hyvä korttikin oikeastaan statsien puolesta, että ei valittamista. Ja totakin äijää huhuttu siis niin kuin moneen,
monen suureen tai niin kuin isompaan jengiin kuin Monaco, ainakin näin voisi sanoa. Mut paketeissa siis on tosissaankin, tarjolla on tosi hyviä pelaajia, mutta päkätäänkö me mitään hyvää tänään, en tiedä. Ja jos mä päkkäänkin jotain hyvää, mä toivon, että mä en välttämättä uuda kauhean paljon, koska kuten varmaan kuulette mun äänestä, niin se on vielä vähän tälleen, no ei ihan parhaassa vedossa voisi oikeastaan sanoa. Mut siis jo 24 itemiä, kaikki on pelaaja, kaikki on kultaisia ja kaikki on rea. Te tiedätte homman nimen, lähetän tästä vamman ensimmäistä päkkiä ja tehdään se vaikkapa tuolla nenäpäkillä, koska se nyt ei koskaan toimi, mutta koitetaan nyt joka tapauksessa. Eli tästä lähtee nyt please, ei jotain hyvää, walkoutti, ei oo walkoutti, onko mitään specialkorttia? No, pari 84, Mark Hamsik, se on 85 ainakin, mutta se on toinenkin ainakin 84. Hamsik on ihan ok pelaaja, Napolin miehiä. Mutta en mä tiedä yksistään, no siellä totta kai on toinenkin 84, mutta kuka se on, se vähän riippuu. Asenion upgrade, okei. Okay. Täältä löytyy Aspasia, Rafael, Tah. Tää on upgrade, eikö se on 82? On kaiketi. Benjattia, Young Embiivaa, Shadovia anteeksi. Milneriä, Shirley, Orellana, Quintero, Moukandio, Diabate, Lafont, Lemina. Huarau, Onoaha, Espinosa, Kune, Valencia, Brituela, Traore sekä toi Duplicate Rene Adler. Se menee myyntiin, vaikka tuskin siitä paljon mitään saa. No joo, ei tää nyt huonoin sadankompäkki on mitä voisi olla, mutta on tää loppupeleissä kuitenkin aika huono. Et Marek Hamsikki, kuten näette, noin 7 000. Et ei tästä nyt hirveesti hirveesti mitään juhlia järjestetä tän takia. Ja sit on tää Asenio vielä. Tää on jotain pari tonnia näyttäisi menevän, joo, ei todellakaan mitään paljon. Ja toi Aspas, tää on kans toi upgrade vissiin, 83 se boostattu, mutta kuten näette, hintaa ei oo. Ei oo edes 1 500, et niin kuin tosi köyhä. Tästä Milleristä Syrrästä varmaan saa jotain kans, mutta mä heitän nää kaikki klubiin vaan niin kuin ainakin toistaiseksi, ja myyn sit sen, tai myyn oikeastaan nää kaikki. Et en mä noista niinku ketään tuu säästämään, koska ei mä noilla mitään teekään. Ja sitten toinen sadankompäkki, tätä mä en uskalla vielä katsoa. Eli mä jätän tän, tehdään toinen Mynthon-päkki, ei oo sponsoroitu. Mut Mynthonin pistetään suuhun. Ja sitten sitten mä laitan ohjaimen silmien eteen ja sitten toivotaan parasta. Toimiko Mynthon-päkki? Todennäköisesti ei. Mutta tsekataan nyt kuitenkin. Sitten avataan se vielä tällä Mynthon-boksilla. Näin ikään. Ja sitten sitten ohjaan silmien eteen. Ja nyt toivotaan, että paketti lakaa. Argentiinan liput alas vaan, informessiä tulemaan, tai informpastori, sekä nyt huonoista joku Gonzalo Higuan tai joku tällainen. Mut anyway, voikohan mä katsoa, kai se pitää, että joo. Toivotaan, että siinä on joku hyvä pelaaja. Come on, let's go! Xhaka. Eli tää duplicate on jotain hyvää, niinku tuskin on, niin toi, tää oli aika floppi. Tää oli aika floppi. Joo, Duplicate Espinosa. Se me saatiin just. Ei mitään muuta. Ei mitään muuta. Okei. Okei, olipa tosi vörttiä. Jos näyttää siltä, että mä itken, se ei joudu siitä kuitenkaan, että niinku nais niin huono nää päkit, vaan siitä, että on tää puhuminen vielä vähän hankalaa. Mutta toi, ainakin sain nyt teille jonkunnäköistä videoa, jos sen muuta. Että toi sellaista Normi Food Champions Glory-video, missä mä niin kun vastaan teidän kommenttihan niitä, niin en tiedä pystynkö, en ainakaan tänään vielä pysty kuvaamaan, ehkä huomenna, jos silloin kestää ääni, että tänäänkin, tää oli vähän hankalaa puhua, en sitä kiistä, että toi, en tiedä tuleeko tänään kun sä katsot tätä videoa vielä kahta tai toista videoa vai ei, mut pikkuhiljaa videota alkaa taas tulla niin kun, kunhan mä vaan niin kun tuun tästä kuntoon, että toi, nää päkit nyt oli huonoja, sitä eikä kiistä, että Hamsik parhaana. Sitten oli Xhakaa, Asenioo. Toki se 50k coins, ja se oli ihan hyvä, minkä mä claimasin jo aiemmin. Mut muuten aika roskaa. Joo, ei voi mitään, välillä käy näin. Ja mähän missasin myöskin täysin sen sain Patrick's Day, missä oli niitä SPC:itä, niitä missä oli niitä kaiken näköisiä coins-juttuja. Ja toi, niin, mä en vaan silloin oikein pystynyt kuvaamaan, mä olisin tehnyt siitä videoa teille, mutta en nyt tehnyt sitten. Mut kertokaa mulle tuolla kommenteissa, että saiko te niinku niistä St. Patrick's Day-päkeistä mitään. Ja mä myöskin tein tämän Playing Abroad Challengein tässä jo jonkin aikaa sitten, mutta mä en ehtinyt kuvaamaan sitten niinku osana tätä sarjaa. Joten jos mä en pysty kuvaamaan teille kohta niinku sellaista normijaksoa, missä mä vastaan teidän kommentteja ja näin poispäin, mitä mä nyt oon tehnyt niinku yleisesti, missä gameplay pyörii taustalla, nimittäin se vaatii niinku vielä enemmän suoraa puhumista kuin tämä, niin mä sitten varmaan kuvaan niinku nää kaikki täytettyjä jo valmiiksi. Mä en oo vaan submittanut näitä.
meinaan näistä aika hyviä päkkejä, että löytyy niinku 50 koon päkkejä kuitenkin nää kaikki ja näin. Et joo, en mä sit tiiä. Kai tää oli tässä. 100 koon päkit oli huonoja tällä kertaa, mutta toiset sain ne niinku ilmaiseksi vaan pelaamalla FIFAa, että niinku, niin. En mä silti niinku halua valittaa, että en mä oo niinku noista Food Champions-palkinnoista kiittämättä, te näitte siinä jo. Sen verran voisi puolella, että sijoituin tosiaan niin kuin tonne eliteen viime viikonloppuna, että se meni ihan hyvin, että sieltä on tulossa niin kuin varma Team of the Week-päkki, että sieltä sitten 3 informia, sieltä se Messi ei tule tulemaan, mutta jos niin kuin jotain voisi toivoa niin kuin realistisesti niin kuin niistä 3 informista, niin ehkä just jotain Casemiro, Cuadrado, Pastore, Modeste, en tiedä myyks tää yhtään, en tiedä, ihan mielenkiintoinen kortti, Chris Kiitto, Insigne, Gomez. Jotain tällaista, joku näistä kun tulisi edes, niin olisi ihan hyvä. Lukaku tai Messiä tai Kevinia nyt tuskin ainakaan tulee. Enkä tiedä Kodinistakaan. Sillä on kuitenkin niin korkea toi rating, vaikka tuskin arvo on ihan hirveästi loppupeleissä. Mut siis mä saan siis 3 informin packin, 100 koon packin sekä coins. Se oli 75 tonnia vai mitä, se oli kun sijoittui Elite 3. En mä muista tarkalleen. Mut siitä tulee video sitten. En tiedä tuleeko vielä viikonloppu aikana vai sen jälkeen vasta. Vähän nyt riippuu, että pystyykö mä kuvaamaan jotain muitakin videoita siinä välissä vai en. Mut hei, jos sä pidit tästä videosta, niin hittaa ihmeessä tykkäysnappia ja tilaa mun kanava tosta logosta tossa. Tässä on kaikkien FCTK-jaksojen soittolista ja tässä on joku muu video. Sä voit klikata tätä molempia, että se katsoo sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mun myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkit tuota videon kuvauksessa tuolta alhaalta. Mut ei se videoon, se on moro.